One wind to rule them all. One wind to find them. One wind to win them all. In the darkness. Heräsin tänään aamulla ja huomasin, että pihalleni on tullut ihmisiä. Menin kysymään, että mitä ne tekee ja kuulemma kuvaavat elokuvaa hobiteista. Päätin tulla mukaan ja katsoa, että varmasti kuvaavat uskottavasti noi hobitit. Jack! Tuon karhean partakasvon takana asustaa voimakkaimpia taiteellisen tulevaisuuden siemeniä meidän maassamme. Löysin itsestäni jotain uutta ja samalla huomasin jotain, jonka olin jo kauan tiennyt. Homoseksuaaleille ei anneta tilaa. Haluan lopuksi sanoa yhden iänkaikkisen viisauden, jonka jalohaltijat jo Silmarillionin aikoina tunsivat. Garal diries Daran, Dar, Urian, Iries. Älä kato välitä siitä kamerasta. Ajattele, että se ei oo siinä. Älä... Ei, puhu vaan normaalisti. Joo. Ota ihan rauhassa. Ota ihan, kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Kato, mä tykkään kameroita. Mä voin olla aina... Kato, aina pitää olla sun valmiina, että kamerat tulee joka puolelta. Kato, varsinkin jos me tehdään international hommiin, niin... Joo. Oltaisko me hyvännäköinen pari? Joo, kyllä mä nyt ymmärrän, että jalat on vähän väsyneet, mutta mä voin ottaa tän sun repu. Ei sun tarvitse kantaa. No ei tarvi. Kyllä mä voin kantaa. Mulle ei tunnu missään. Okei. Okay. Saadaan noin muuta otettu kiinni. Kiitos. Mä oon koko tän matkan ajan äänettänyt ihmisten keskusteluita ja musta tuntuu, että mä tiedän Eino Reinosta jotain, mitä kukaan muu ei tiedä. Mistä mä sen tiedän? Niinpä niin. Moi, mä oon Simo de la Fuente. Mä menin 2 vuotta sitten naimisiin yhden espanjalaismimmin kanssa ja oli hyvä elämä ja mä otin sen sukunimen sitten. Ja sit me erottiin aika nopeasti, mut mä halusin pitää sen sukunimen. Sitten mä vähän masennuin. Mä joudun tuonne Auroran suljetulle osastolle joksikin aikaa. Mut sit lääkäri ja psykologi kelasi, että kävely on terapeuttista, niin sit netissä oli toi hashtag matka Mordoriin, niin sit mä katsoin, että ne kävelee aika pitkään. Mä menen messiin. Mä menen kävelemään jo, tiiätsä. Ei mitään, ei mitään. Mulla on pitänyt ihan hyvää seuraa toi Tinder-treffiläinen. Se on se on normaali, sillä on normaalit silmät. Me ollaan senkaan juteltu. Eli nyt kun jaksais vielä kävellä loppuun asti, niin mä voin sanoa, että tää on ollut mun elämän paras tuotanto. I've been following these fuckers for 4 hours. But they gave me nothing. They took my only role. Nothing left. I just called to my pilot. My private plane is waiting in the Helsinki Vantaa airport and I'm too tired of everything.
No mä lähdin kattoo, että toimiiko tää homma ja osaako nää nyt mitään. Ja vähän on kyllä nuo Hobbitin näyttelijät liian pitkiä, mutta muuten näyttää ihan aidolta. Lokaatiot on huonoja, ruokaa ei ole, porukkaa väsyttää, kävelty miljoona kilometriä ja meidän päänäyttelijä Eino Reino on kadonnut. Onneksi Helmi on tällä reissun mukana, että läppää lentää hyvin ja se selkeästi ainakin on antanut tästä porukasta, joka oikeasti arvostaa mua. Nyt kun on tauko, niin laitetaan pieni leiri tähän pystyyn ja loppu suora. Toivottavasti nyt ei tule enää muita ikäviä yllätyksiä. Kyllä mä oon ennenkin ollut elokuvissa, jos on niinku pitkä tarina ja kirjoitettu paljon. Mutta tässä on kyllä niinku jotenkin tosi pitkä setuppi. Eikä mulle vieläkään kerrottu sitä mun vastanäyttelijä. Se voi olla hyvä chanssi, että tää on niinku joku ryhmäjuttu. Mut niinku... Tosta sokka irti! Vain me kolme. Tosta. Siitä nyt. Ai. Mordor! Tervetuloa Mordoriin! Saavuttiin vihdoin perille. Käveltiin 40 kilometriä Helsingistä. Noniin, eikä aloiteta. Otetaan haltijakohtaus ekana, missä te tavallaan niin kun ollaan saavuttu tänne, niin siinä haetaan teidän ryhmädynamiikkaa ja samaan aikaan tänään. Hei, tehdään sillä tavalla, että tämä on pelkkää taistelu. Eli tavallaan niin kun, että miten tässä saisi mahdollisimman dynaamiseksi tämän lopun taistelukohtaus, massiin. Vaikka me ollaan 3 tuntia myöhässä ja on säkki pimeetä, me on pakko aloittaa sillä, mitä ollaan pois mun ja kameran välistä. Eli te menette tonne. Menkää ihan sama. Te vaikka, jotka olette siinä. Hobitti. Jaakko, nyt sivuun! Nyt jutellaan. Tuu nyt tänne. Menkää sinne. Harjoitelkaa taistelua. Ruvetkaa taistelemaan vaan. Taistelkaa nytte. Taistelkaa. Siellä on Just noin. Toi menee hyvin. Ja mitä sulla oli asia? Tässä muistikortissa on koko elokuva, jonka sä oot meinannut pilata sun paskalla ohjaamisella ja näyttelemisellä. Tajuut sä, että tää voi olla läpimurto, jos mä saan tehdä tän hyvin. Sä et tuu pilaamaan tätä elokuvaa. Mä leikkaan susta kaikki pois. Kaikki kohtaukset, missä sä oot ollut mukana tai mitä sä oot ohjannut. Jos mä en saa tehdä tätä loppuun. Mä et vissi leikkaa, kun mä tuhotan koko kortin. Mitä sä teet? Tuskaako? Sä et tee sillä mitään! Jaakko! Sä et tänne se kortti! Tää on mun elokuva! Tää on mun ohjaus! Sä oot mun paskas tuottaja! Sä oot maailman paskin ohjaaja! Sun pitäis olla enemmän international! Sä oot yks vitun hashtag! Te viet kaikki mun naiset! Mitkä naiset? Vittu nyt niille molemmille tuolla! Mä tarvitsin vaan kalakukkaa! Kalakukkaa! Nyt tuotaan tää paska leffa, jumala!
Mä tein sen. Tää tulee valmiiksi! Tässä on parhaat tuotantoarvot, mitkä voi pelastaa mun uran! Sä et ymmärrä taiteesta mitään! Kukaan ei pilaa Eino Reinon uraa! Kukaan muu ei voita paitsi Jack Quinn! Ei Eino! Vihko! Jos mä kannan tätä muistikorttia, niin mä kannan myös sua! En mä jaksa! Kävellään pois! Mennään! Tämän taistelun lopputulos ei vaan ollut mikään yllätys, koska se, joka tietää kaiken, tietää myös kaikkien heikkoudet. Tässä oli tietysti kyse siitä, että halusin varmistaa, että minusta tulee keskimaan kuningas, Gandalf the White. Kaikin puolin tämähän oli ihan hirveä tuotanto. Todella, todella sadistista. Nyt on kuitenkin ihan hyvä fiilis. Että me ollaan Helmen kanssa alettu työstää uutta käsikirjoitusta. Helposti menee tunteja tai jopa öitä siihen, että niin kun juttu vaan luistaa ja kirjoitetaan uutta tekstiä. Tää on niin kun Helmen kanssa on tosi helppo ja kiva tehdä duunia. Hashtag matka Mordoriin. What a trip. Nyt se on niin kun ohi. Mä muistelen niin kun niitä hetkiä, niin ei ollut tavallaan yhtäkään huonoa hetkeä. Täydellinen projekti. Unelma. What a girl. Mä oon viestitellyt sille tosi paljon. Ja siis niinku se ei oo vastannut nyt kahteen viikkoon mun tekstareihin tai Facebook-viesteihin tai mitä. Mut kyllä se niinku, se diggaa musta. Sano mulle näin, sä oot ihan kiva. Siinä vaiheessa kun kuvaukset päättyi, niin mehän mentiin suoraan sairaalan kautta takaisin Vihkon mökille, missä oli tällainen gathering. Yeah.